Minä en siedä sitä! Kuka teistä on se, joka on jättänyt siivaamatta? Kuka? Minä tästä kaupungista! Minun kaupunkini! Minun! Sanni! Hiero hartioitani! Tuo minulle tohvelit! Kaunis tytär, Anna! No, onko rahaa sinulle? Oh, kyllä rahaa, löytin heti paljon rahaa! Mitäs sillä pantaloonne kakkosella? Mitäs samoilla asioilla? Tytärtä minä ajattelin. No niin, on moni ajatellut. Pantaloonella ruokaa. Kossua. Possua! Joo, minä haluan possua! Kilikili possua! Joo! Tulevä! Joo, haluan! Minä haluan Anna. Joo, anna possua, niin sinä saat Anna. Kaunis! Kaunista. Tohtorilla aina niin erikoisia teorioita. Joo, minä olen lueskellut niiltä hyvin paljon viime aikoina ja vähän... Minun teoriani koskettelee sitä, että ihmisen on hyvä olla vähän tavarainen. No, minä olen hyvin kiinnostunut tavaroista. Jaa! Mitä sitä harkitse vaan? Teoriat käynnät. Haluatko sinä tämän? Jääkää hyvästi.